Naapurissa ei ole ketään kotona. Tuli käymään tässä. Moikka, missä Teemua? Teemulla on täällä hieno vartiointi päällä. Teemu pitää huolen. Olet hieno koira. Ja et siellä toinen. Tässä varmaan jatkaa matkaa. Tähänkin tosiaan vois joksikin aikaa istahtaa, mutta jotenkin matka jatkukoon. Hän on hieno, vaikka hän yleensä on se vähän kovaäänisempi tapaus. Mutta loppupeleissä hänkin on hyvin kiltti, kun tuntee tapauksen. Noniin. Tykkää hyppiä ja käyttää kynsiään. Hienoa. Olet hieno. Niin. Joo. Tekis mieli ottaa mukaan kummatkin. Saattais vähän ihmetellä, missä koirat on. Toinen kerta sitten. Toinen kerta.